kohvet. Niin, onkin niin raska. Pean koolittu kaalikas. Mä tahaksen kasellissoinkun. Ei sulla niin, jos kooli voi saada. Minä kyllä ei tahara rikkuta. En mä, katsomaan kuin naukuttelen penniä minnakaan mängitä. Voi kyllä kapoilmuinte. Yes! Tulkaa mä näytän oma uusi niille pentraita, otatte mä aina koristan ära. Lähmä. Sulla on niin lahe kooli, kui see soeng, kui ma läksin oma sellise soengu kooli, kõik oleksid hullusti ehmunud. Kas sul läks? Ja mul on terve pakk korbi. Nii on väga hea. Minu nätsu polegi vaja. Poisid, pojake, hakkame koju minema. Rauha